Mä löysin itse kasvojoogan aikoinaan noin 7 vuotta sitten. Mä tein siitä lehtijuttua ja testasin sitä muutaman viikon ajan. Ja silloin ne tulokset tuli kyllä ihan huomattavat, että parin viikon sisällä niin mä kuulin useammaltakin mun kaverilta kommentteja, että vau, että miten sulla on jotenkin niin kuin hehkeen näköinen iho ja jotenkin rennon näköinen ilme. Ja sen jälkeen mä oon säännöllisesti tehnyt näitä liikkeitä ja todennut ne toimiviksi. Voi apua. Silloin oli kyllä matalemmat nuo juonteet, mutta sen huomasi ihan heti, että ne hävisi ihan kokonaan. Ja silmät oli tosi kirkkaat. Vitsi. Se oli hyvä mainos. Oli tosi hyvä. Olen myyty, joo.